Joo, viikonlopun iltapäivää vaan tässä ja perjantai-iltapäivää. Ja mä oon tänään koko päivän kattellut netistä, yrittänyt lukea niin kuin ohjeita, kommentteja, kaikkea mahdollista on yrittänyt katsoa siitä YouTuben ja Google Plusan yhdistymisestä. Taitaa sitten olla se, että joudun nieleen tappioni ja yhdistämään sen Google Plussa ja YouTuben yhdistämään, mutta sitten mun täytyy varmaan ostaa uusi edittiohjelma, joka tunnistaa sen yhdistyksen. Että jos toi on tarkoitettu vaan pelkästään, niin, että sitten taas menee 100 euroa semmoiseen ostokseen, sitä kun tuolla vanhallakin pärjää, mutta mä en rupea paasaan siitä, että mä vaan oon kattonut kaikki vaihtoehdot ja se ei vaan toimi. Rekisteröinti ei onnistu, mikään ei onnistu, se ei vaan toimi toi mun. Eli toi Movie Edit Pro MX plus 18 ei tunnista Google Plussaa ollenkaan, mikä se on. Kun siinä ei lue siellä editissä, että Google Plussa. Niin en mä rupea paasaan siitä mitään. Joo. Muuten on päivä mennyt hyvin. Muuten on päivä ollut ihan loistava päivä. Pikkusen se rupesi tihuttaa ja tollasta, niin päivä on muuten ollut hyvä, mutta mä oon vaan yrittänyt sitä saada sitä yhdistystä toimii, mutta kun se ei vaan toimi, eikä toimi. Enkä rupea netistä mitään ilmaisia edittiohjelmia ottamaan, mä oon niitä yrittänyt ottaa, ne ei toimi. Ne ei ole niin hyviä kuin toi on suomenkielinen, toi on hyvä. Siinä on kaikki, no mä oon kokeillut niitä kokeiluversioita, ne on niin perisestä ne kokeiluversioita, enkä rupea varettaa mitään edittiohjelmaa yhtään. Että toi on laillinen versio, mikä itsellä on maksanut 100 euroa. Se, enkä rupea niin kuin yhtään mistä netistä ottaa mitään versioita ja tämmöistä, että täytyy nyt miettiä sitä, mitä mä teen. Mä nyt sit pidän niin kauan ne erillään, kun mä en rupea paasaan siitä sen enempää. Joo, se loppuu tähän. Mites päivä on mennyt loistavasti tänään, ihan ok ollut päivä. Mites mä voisin sanoa sitten, Iltalehden sivuilla löytyy vihdoin tai viimein. Mä oon odottanut, koska se tulee, ja nyt se tuli. Mä oon niin tyytyväinen. Uusi Kummelin traileri on nähtävissä. Jumman kautta se on hyvä. Mä otan niin innolla, että pääsen kattoon Kummelia. Se piristi päivää kyllä. Kun muuten on ollut semmoinen päivä ja mä oon miettinyt sitä Google Plus YouTube ja Google Plus yhdistymisjuttua niin saatanasti tänään, ettei ole mitään rajaa, mutta siitä ei sen enempää. Et miten mä sen pystyn hyödyntämään, mutta kun en onnistu, niin sitten sillä ei tehdä mitään. Joo. Ja sitten, että jos mä oon yhdistänyt Google Plussan ja YouTuben, ja jos mä poistan Google Plus-tilin, niin sitten menee YouTube-tilikin samalla. Se on niin perisestä. Mä oon lukenut kaikki ohjeita, ja siellä ei sanota yhtään mitään, että jos sulla on joku tietty edittiohjelma, niin siitä, miten mä voin rekisteröityä sen uudestaan, että se tunnistaa kaikki käyttäjät, salasanat, käyttäjän tunnukset ja kaikki toimii. Ei vaan. Niin, mä en paasaa sen enempää, mutta sanoin pahan vaan. Joo, ei tässä mitään sen ihmeempää. Tosi hyvä. Ilta on tulossa tässä ja mä rupean tässä safkaamaan herkkujen herkkua tässä. Tästä ruvetaan safkaamaan herkkujen herkkua naamariin ja tällaista. Tästä se iltapäivä lähteekin käyntiin tätä herkkujen herkulla. Ensiksi tästä vähän herkkua naamariin ja tällaista ei tarvi edes lämmittää, kun tästä vaan mättää lautaselle pikkusen tätä herkkua tästä. Vähän juustoka ei ole tänne sulannut kunnolla, mutta se täytyy sitten sulattaa tuo juusto tänne. Täällä on vähän juustoa täällä joukossa, mutta se ei ole sulannut tänne kunnolla, mutta ei se mitään. Tosta vähän tätä herkkujen herkkua tuohon lautaselle vähän sen noin. Sitten raijuustua vähän ja tämä metsästäjän sienisalaattiakin tästä sitä ja sitten tuosta kyytipajaksi kaksi leipää ja tällässä niin kyllä tästä lähtee tämä ilta näillä safkoilla lähtee sitten ilta sitten hyvin, että kyllä näillä jaksaa. Sitten otetaan tästä sitten täältä. Kuvasin äsken ihan päin persettä, mutta näin, eli tänne täältä sitten kaksi leipää ja tollasta. Ja kyllä se iltapäivä siitä sitten lähtee. Otetaan täältä nyt makusteeksi
makustimeksi tämmönen suklaa tästä jo. On hyvä. On hyvä suklaata. Joo. Mä rupeen tässä safkaamaan ja hyvää viikonloppua vaan kaikille ja ihan selvinpäinen viikonloppu taas tulossa ja tällaista, mutta kyllä se tästä lähtee ilossa ja mielellä. Mennään tähän viikonloppuun ihan iloisella mielellä ja jätetään se Google Plus ja YouTuben juttu ihan omaan arvoonsa, että se ei kiinnosta, niin se ei kiinnosta ja siitä ei pasa sen enempää, eli sit on pasuttu ihan tarpeeksi, niin joo. Ei tässä sen kummempaa, niin mä jatkan tästä safkaamista ja näihin kuviin, näihin metsäsienisalaattimaisiin tunnelmiin täältä tähän.